fútbol, vamos a presentar el tema de Chiefs and Bears,
Ensin tuolla on Parvi Kustonmesiin ja siellä tämän päivän kilpailussa kolmas juurusuksella Markus Rintala 93.48. Nyt on paperit pois ja arvoisa yleensä sitten äsken kuului semmoista pientä läpytystä, mutta silloin pitää palkita aina oikein kunnon aplodit eikä mitään läpytyksiä vielä uudelleen Markus Rintalalle. Ja sen jälkeen sitten kisassa kakkosena oli Martin Spiegelur 94.78. Ja tämän päivän kisassa voittajana sitten pikkumustalla Heikki Ritakasari hienosti Fullball. Joo, annetaan kolmelle parhaalle oikein kunnon aplodit. Ja sitten jos herrat käännytte vielä toiselle päin, niin näin tulee vielä kovemmat aplodit sitten siitä puolelta. Näin, kiitoksia. Ja samoin kun meillä on tässä vähän aikaa, niin Heikki, mitä Kasari onneksi olkoon voitosta, minkälainen päivän kisa oli? Kiitos. Rata oli erittäin haasteellinen, että meillä oli vähän vesihiittokilpailu, koska 6 tonnin, mutta läpi se meni. Ja tästä on hyvä jatkaa viikon kuluttua sitten ja finaalit on Huppilassa. Joo, sinne koitetaan tähän näin ja siellä ratkaista sitten Suomen mestaruutta. Näin annetaan pikkumustelle Heikkinin takaisin oikein kunnon aplodit ja vielä Heikkinin menottamaan TV-haastattelua. Otetaan sitten se pois tässä palkintoja jälkeen. Mennään seuraavaksi sitten tuonne Parvin 10 tonnisiin.